Musikaalinen joo, mutta se mitä mä en ole vieläkään oikein löytänyt on se, että mikä on se Ilkan linja. Että se, että sä laulat biisin kuin biisin, se on vähän kuin jukeboksi edelleen. Turpa kiinni! Ihan turha mossottaa siellä. Se on että se on kuin pikaruokaa. Että kun se on tällä hetkellä ihan jees, mutta mä en jää kaipaamaan sitä huomenna. Mä oon pahoillani Ilkka, ei mulla huomenna sulle. Pakko Ilkka nyt olla aika samoin linjalla Jarkon kanssa heittää vähän tylymmäksi. Vedit tänään Bratwurst Soulia, Battler Britton fiilistelyä ja Korpisoturi Heviä. Ja jos nyt viimeiseen niin paneudutaan, niin tollanen biisi kuin Taivas lyö tuulta. Se pitää vetää niin isolla asenteella, niin rotsi auki ja liikkuvat takana, että se saa vaikuttaa niin kuin Nürnbergin valtiopäivät sosiaalidemokraattien kahvikemuilta. Ja tää oli vaan ihan nasta. Ihan nasta ei riitä. Helvetti, asennetta, verta, terästä, hevosia! Ja tää oli vaan ihan nasta. Ihan nasta ei riitä. Helvetti, asennetta,